Hei, nyt minä haluan antaa sulle vihjeitä, kuinka sinä helposti muistaisit kaikki opetuslasten nimet. Opetuslapsia on 12 ja on helppo muistaa heidän nimet, kun opettelet ne sillä tavalla, että opetuslapsissa oli kaksi Simonia. Simon Pietari ja Simon Kiivailija. Kaksi Jaakobia. Jaakob Sebedeuksen poika ja Jaakob Alfeuksen poika. Kaksi Juudasta, Juudas Tatteus ja Juudas Iskariot. Sitten kaksi opetuslapsista oli evankelistaa, evankeliumin kirjoittajaa, Matteus ja Johannes. Eli nyt tässä on jo 2, 4, 6, 8 on jo muistettu näitä nimiä. Enää tarvii opetella 4. Tuomas, muistetaan siitä, että hän ei heti uskonut. Sitten Bartolomeos, toiselta nimestä Natanael, Filippus ja Andreas, ensimmäisenä kutsuttu. Siinä ovat kaikki 12 apostolia. Te apostolien korkeimmilla valtaistuimilla istujat ja maailman opettajat, rukoilkaa kaikkeuden Herraa, että hän soisi maailmalle rauhan ja sieluillemme suuren laupeutensa. Amen.